Onnea Miisas vielä kerran meikäläisenkin puolesta. Nyt on aika palkita vloggaaja, joka on yleisön suosikki. Joten on vain luonnollista, että tuon kyseisen palkinnon jakaa myös yleisön jäsen. Moikka, kuka sä oot? Nimimerkki TML. Okei. Haluatko kertoa vähän tästä sun asusta? Elikkä Minecraft-asu mukana, kaikki työkalut mitä lähes löytyy ja itse tehty suurin osa. Onko tullut rakenneltua paljon? On tullut aivan älyttömän monta tuntia rakenneltua. Tänäänkin täällä Tubeconissa? No ei nyt täällä, täällä ollaan vaan hengailtu ja mahtavaa on ollut. On ollut mahtavaa. Mikä on ollut parasta Tubeconissa tänään? Ihanat ihmiset, mahtavia ihmisiä täällä. Ketä vloggaajia sä itse seuraat? Lähinnä Herbalisti ja joo, siinä se. Kova homma. Jos sä oot valmis, niin nyt me voitais avata tää kirjekuori, josta selviää, kuka on vuoden 2015 Tube Awardsissa yleisön suosikki. Mä voin ottaa sulta vaikka tän palkinnon hetkeksi. Jos sä oot valmis, niin ole hyvä. Niilo22! Tadaa! Ei, en ole Niilo22, olen edelleen radiojuontaja Mannisen Tommi. Valitettavasti Niilo22 ei saapunut tänne tätä palkintoa noutamaan, mutta onneksi olkoon silti järjettömän suositusta kanavasta, joka jonkinlaista kulttimainetta niittää tällä hetkellä, sillä se sai internetin syvät rivit liikkeelle. Ja Niilo22 kanava on vuoden yleisön suosikki. Ja vaikka Niilo et tätä palkintoa tullutkaan täältä vastaan ottamaan, niin ei huolta, me pistetään se postissa kohti Lempäälää ja sen suurhallitsijaa.